se ihonhoito pitäisi olla niin kuin semmoisessa aamu- ja iltarutiinissa, ihan niin kuin nuo juomatkin on aamu- ja iltarutiinissa, niin myös kosmetiikka, niin nämä on hinta-laatusuhteeltaan ihan älyttömän hyvät, nämä kosmetiikkatuotteet. Eli esimerkiksi perustuotteina on toi tämmöinen cleansing milk, eli tämmöinen puhdistusmaito, ja sitten kasvovesi. Aivan älyttömän hyvät hintalaatusuhteeltaan. Eli se, että jos sulla purkit kotona nyt häämöttää, että on loppumassa, niin kokeilkaa näitä. Nämä maksaa jotain vähän reilu parikymppiä niin kuin per tuote. Eli ei todellakaan ole kalliita. Huit tämmöiseen niin kuin merkkikosmetiikkaan verrattuna paljon halvempia. Ja mä väitän myöskin, että paljon parempia. Toi Forever Skin on ihan mielettömän hyvä kasvovoide, eli kokeilkaa. Ja muistakaa, että näissä Fitlinein Skin-tuotteissa, eli näissä kosmetiikassa, näissä on ihan yhtä lailla tämä 30 päivän tyytyväisyystakuu. Eli näitäkään sun ei tarvitse ostaa sikaa säkissä, vaan se, että yhtä lailla mitä tahansa tuotetta sä kokeilet, niin kaikissa on se tyytyväisyystakuu. Jos et sä tykkää, palauta. Se on niin kuin niin helppoa ja yksinkertaista. Ja sen takia niitä testereitä ei ole. Eli sitten myöskin tämä näin, että kun meillä on niin kuin erilaisia tuotteita, toiset tykkää, nyt kun me puhutaan tästä niin kuin liiketoiminnasta, toiset tykkää puhua enemmän kosmetiikasta tai ihonhoidosta ja toiset tykkää puhua enemmän tästä ravintolisista. Sä voit itse valita, kumpi on sulle luontaisempi. Jos sä esimerkiksi olisi vaikka kosmetologi, miksi ei käyttäisi tätä kosmetiikkasarjaa siinä niin kuin myyntituotteena myöskin. Tai muutenkin siinä, että kun tosiaan me naiset joka tapauksessa putsataan kasvoja ja laitetaan kasvovoiteita. Miksi ei käytettäisi näitä? Eli yhtä lailla sä saat sitä provisiota, myyntipalkkiota jokaisesta myydystä tuotteesta, mikä vaan tuntuu niin kuin itsestä luontaisemmalle. Tosi moni haluaa sitä tai tartti sen muutaman satasen kuukaudessa. Eli kun on tehty näitä tutkimuksia siitä, että paljonko ihminen tarvitsee kuukaudessa rahaa, niin sanotaan, että 200-300 helpottaisi monen elämää. Miten sä pääset siihen, että saisit parisataa euroa ekstraa kuukaudessa? Niin nykäse meitä hihasta, kerro, että sä oot kiinnostunut, niin lähdetään jeesimään, lähdetään miettimään, että mitkä on se sivun polku, että me saataisiin se muutama sata euroa sulle lisätienestiä. Eli ehdottomasti kertokaa siitä omasta kiinnostuksesta, se on se juttu. Mutta tosiaan niin kun tämä pari 300 euroa tarkoittaa sitä, että sulla on sanotaan, että 10 asiakasta, niin silloin sä saat jo niin kun ihan semmoista niin kun tärkeää perustuloa sinne arkeen. Ja aika moni sitten niin kun huomaa, että okei, ei tämä olekaan niin vaikeaa tämä suosittelu, ja se nälkä kasvaa syödessä. Kattoa ei ole. Elikkä se ihan riippuu niin montaa asiakasta kuin sinä haluat auttaa, niin montaa ihmistä kuin sä haluat auttaa, niin se näkyy suoraan sitten siellä tilipussissa. Eli täysin niin kuin provisiopohjainen työ, jos voi niin sanoa. Täällä on erilaisia koulutusohjelmia, eli PM kouluttaa itse. Meillä on joka ikinen viikko on näitä PM:n pitämiä 3 kertaa viikossa, tämmöiset niin kuin eli maanantai, keskiviikko ja perjantai on aina tämmöiset PM:n omat koulutusohjelmat. Sitten on näitä kuukausiakatemioita, on tämmöisiä Euroopan laajuisia koulutusohjelmia. Eli ehdottomasti näissä niin kuin kannattaa olla mukana ja kouluttautua, koska se on se niin kuin väylä myöskin onnistua. Ja se on se väylä, että sä tiedät, mitä yrityksessä tapahtuu, sä tiedät, miten tässä voi toimia, ja sitä kautta sitten lähtee liikkeelle. Meillä on lomaetuja. No, viime vuonna ei valitettavasti päästy lomalle kukaan meistä, mutta nyt ollaan ensi syksynä, jos vaan maailmantilanne sallii, niin lähdetään Kroatiaan. Eli joka ikinen syksy on ollut tämmöinen niin kuin lomamatka, täysin maksettu lomamatka. Miten näihin päästään? Sä pääset siihen silloin, kun sulla on toi ansio täällä 1 000 eurossa, eli sä olet tämä International Marketing Manager. Eli ei mikään niin kuin mahdoton saavuttaa todellakaan.
tässä IMM-tasolla, eli just siinä samassa 1 000 euron tasossa, on mahdollista päästä tähän auto-ohjelmaan kiinni myöskin. Eli tarkoittaa sitä, että siinä kohtaa PM maksaa sitten 111 euroa per kuukausi sitä autorahaa. Eli millä sitten maksat sitä omaa autoa pois. Ja sitten myös tämmöiseen eläkeohjelmaan. Eli itse maksat osan siitä eläkkeestä ja PM maksaa toisen puolikkaan. Eli käytännössä joka kuukausi on mahdollisuus alkaa sijoittaa tämmöiseen eläkeohjelmaan. Eli tässä huolehditaan ihan koko siitä elämänkaaresta. Ja nämä on niin kuin todellakin ainutlaatuiset edut, mitä en kyllä niin kuin oikeastaan vastaavia niin kuin muualla työelämässä ole kuullut. Miten tähän pääsee? Tai miten sinä voit rekisteröidä sun ensimmäisen mahdollisen asiakkaan? Miten sä itse pääset tai miten sä pääset itse rekisteröimään muita? Niin työkalut on olemassa puhelimessa, tabletilla, tietokoneella. Eli käytännössä sä voit tehdä työtä mistä vaan ja milloin vaan. Eli aina kun sulla on puhelin mukana, niin sä pystyt itse rekisteröitymään tai rekisteröimään jonkun toisen. Ja sitä kautta heti pääsee niin kuin mukaan tähän niin kuin hommaan kiinni. Eli työvälineet on äärimmäisen hyvät. Verkkokauppa on myöskin. Eli jokaisella, joka rekisteröityy team partneriksi, eli silloin on se suosittelija, niin saa myöskin verkkokaupan käyttöönsä. Tämmöinen niin kuin verkkokauppaostos, eli nythän tänä päivänä ihmiset ostaa hirveästi verkosta, kun ei haluta enää mennä kauppoihin ja näin, niin verkko-ostokset on lisääntynyt tosi paljon, niin sulla on oma verkkokauppa. Sä voit antaa sun linkin ja sanoa, että käy ostamassa se Activize-purkki tuolta, tai käy ostamassa se kasvovoide tuolta kaupasta. Se toimitetaan, 50 euroa on postivapaa raja, eli silloin ei mene edes asiakkaalta noita postikuluja, ja sä saat sen rahan. Eli jos sä oot vielä tämmöisessä niin kuin Direct Cash-ohjelmassa, niin se ihminen, asiakas, joka on ostanut sun verkkokaupasta, ja sulla on tämä Direct Cash, niin sä saat sen rahan samalla sekunnilla omalle tilille, kun se asiakas on tehnyt verkkokaupassa ostoksen. Eli käytännössä se tulo tulee myös niin kuin heti. Ja tämä tekee tästä niin kuin älyttömän hyvän ja tehokkaan niin kuin lisäansaintavälineen. Eli ehdottomasti nykäskää hihasta, kysykää lisää, jos tämä niin kuin lähtee kiinnostamaan tämä homma. Nämä me nyt katsottiinkin jo. Tässä on tämä Team Partner-paketti, eli just se suosittelijahinta 88,20, mistä puhuttiin. Eli silloin voi lähteä suosittelemaan ja silloin me puhutaan tästä liiketoiminnasta. Sitten jos haluaa lähteä oikein niin kuin vauhdikkaasti eteenpäin, niin sitten ottaa tämmöisen pikastartin, mutta mä en nyt puhu siitä tässä kohtaa enempää. Harvempi ottaa tätä, vaikka moni lähtee tällä Team Partner-hinnalla liikkeelle ja siitä sitten se suosittelu lähtee liikkeelle. Hyvä. Tosiaan sitten vielä työvälineinä puhelin kulkee varmasti kaikilla mukana. Ladatkaa tämä tämmöinen ilmainen PM-appi ja Fitline-appi puhelimeenne. Eli tuolta PM-appista löytyy paljon näitä just erilaisia katalogeja, videoita ja kaikkiin niin kuin tähän työskentelyyn. Ja sitten taas toi Fitline-app, niin sillä taas pystytään niin kuin tekemään sitä asiakastyötä. Eli näyttämään erilaisia ennen jälkeen kuvia, näyttämään tuotteita, näyttämään niin kuin kaikkea. Eli ladatkaa nämä appit itsellenne ja tutustukaa niihin. Se on äärimmäisen hyvä työkalu siellä. Hyvä. Nyt mä taas ylitin vähän aikaani täällä, kun mä en osaa puhua vähempää, mutta onko nyt kysymyksiä, mihin haluaisitte vastauksia tai mitä jäi niin kuin avoimeksi nyt jotenkin vielä, että mistä haluais kuulla? Eli olkaa rohkeasti yhteydessä. Onko täällä nyt semmoisia ihan uusia ihmisiä, jotka ei ole vielä aikaisemmin ollut, jotka ei tietäisi mitään tai ei ole vielä mahdollisesti edes päässyt kokeilemaan tuotteita? Onko tuotteet tutut kaikille?
Mutta laittakaa viestiä, mikäli siltä tuntuu, että haluaa tuotteet käyttöön, haluaa tietää lisää näistä liiketoimintajutuista, niin päästään niissä eteenpäin. Mut mä hei kiitän tässä kohtaa nyt tältä illalta ja ollaan kuulolla. Ihana kun jaksoitte olla mukana, vaikka mä höpötin liikaa, niin taas sai vähän lisätietoa siinä, että missä tässä mennään. Hyvä juttu. Mut hei, kiitos ja mukavaa illan jatkoa. Moikka!